Täällä on saavuttu pelipaikoille. Joki näyttää hyvältä. Tervetuloa Koskikaramökille. Kiitos, kiitos. Tänne Leppäsenkosken varrelle. Siinä on pelipaikat todella hollilla heti. Tästä Leppäsenkosken alta lähtee sitten Sahakoski tonne vielä alemmaksi ja kyllä siinä pätkää on kalastella. Kyllä. Ja nimenomaan tässä kalastusmuodossa, mitä me ollaan tällä kertaa harrastamassa, se kalojen bongailu on hyvin suuressa roolissa, isommassa kuin yleensä. Joo, nyt kato, kun sesonkin oikeastaan alkaa tästä, eli sumukorento alkaa kuoriutua tuolta veden alta, nousee pintaan, avaa siipiään ja lähtee räpyttelemään siitä ja yrittää päästä rannalle, niin siinä vaiheessa kalat sit eka kertaa talven jälkeen oikeastaan aktivoituu syömään. Kyllä. Ja poikkeuksellinen sesonkin siinä mielessä, että pintaperholla, täällä on lunta näkyy kuvassa. Silti pintaperholla tarkoitus niitä pyytää, että aika mahtavaa. En ole itse aikaisemmin tällaista tässä vielä kokeilemaan, joten tää on hyvin mielenkiintoista. Joo, ja se on herkkä laji, kun jotenkin tuntuu, että ne on ihan superarkoja nuo kalat kyllä. Että välillä on silleen, että vähän jos on liian peruke näkyvissä liikaa ja lyö veden pintaan, niin peli selvä. Vähän aikaa vuodesta niin kalathan on noissa suvannoissa, eli nytkin täällä Leppäsen Saakosken pätkällä niin ei niitä ole montaa paikkaa, mikä on niin potentiaalinen kalastuspaikka. Eli seurataan, että missä näkyy korreja ja mahdollisesti missä alkaa pintomaan kalaa, niin sitten mennään niille spoteille kokeilemaan. Okei, kuulostaa hyvältä. Se on hyvä, tää on sellainen rento aloituskauteen, ettei lähdetä suoraan tonne koskeen rymyämään ja streameriin paiskamaan kanssa. Jotain iisisti. Iisisti, joo. Istutaan kato auringossa tuossa penkalla ja kattellaan ja ootellaan. Ai saakeli. Joo, kello lähenee tässä 12 ja kyllä sä laittanut vermeet kuntoon ja lähettävät tonne joen rantaan, vaikka on tässä koko aamun oikeastaan pälyllyt tuohon mökin edusta niskaan ja sitten virtapätkään, mikä tässä on vähän alempana, että josko siinä näkyy jotain pinta-actionia. Toistaiseksi ei ole näkynyt vielä mitään, siinä on vain yksi koskikara, joka on ollut kovasti metsästämässä siinä niskalla. Se on kyllä ihan siistin näköinen tyyppi, kun se sukeltelee. Vähän niin kuin pommityyliin, se tiputtautuu kiveltä, blumps, veteen ja sitten se menee välillä virran mukana ja kai se sitten ui siellä. Mutta ilmeisesti siellä on jotain hyönteistä, jotain safkaa, mitä se metsästää. Koska en mä usko, että se ui huvikseen vaan. Tai en mä tiedä, ehkä koskikarat tykkää uimisestakin. Ehkä se harrastaa uimista. Kyllä sinänsä nyt näyttää aika hyvältä, että keli lämpenee kovaa vauhtia. Aamulla oli pikkasen pakkasta, yöllä oli aika kovakin pakkanen, mikä on pikkasen nihkeä, mutta lämpenee tosi paljon plussan puolelle. Pitäisi olla vissi jotain 5-7 astetta ja aurinko porottaa kirkkaalta taivaalta, niin kyllä vaikuttaa buenolta. Pistän nämä kengät jalkaan ja vavat minttiin ja sitten lähdetään tuonne joen rantaan. Vitsi, meitsi on fiiliksissä. Elämäni ensimmäinen sumarikalastuspäivä alkamaisellaan. Täällä on ihan täydellinen sää. Ai saakeli. Nyt ei mitään muuta kuin... Hitto, tuolla on muuten paljon pilkkiöitä. Mitä hittoa? Ite menossa tässä kalastaa vähän taimenta, niin kaverit on siinä pilkillä. Ite menen avoveteen. Korri spotattu. Siis täällä on kyllä ihan sairaasti noita hankikorreja. Nyt ollaan oikeaan aikaa täällä, se on varma. Se nihkeä juttu, että kaloja ei vielä näy pintomassa, mutta ehkä ne aktivoituu päivän mittaan. Toivottavasti. On kuullut myös sellaista, että vaikka on korreja näkynyt paljon, niin silti ei taimenet niitä pinnalta syö. En tiedä, siinä voi olla monta syytä. Jokainen syö sitten niitä nymfejä sieltä, se on yksi teoria. Tai sitten niillä on vaan nälkä. Mutta toivottavasti se nyt alkaisi pintomaan tässä jossain vaiheessa, mutta nyt ollaan joka tapauksessa hyvin lähellä varmaan sitä prime timea, mitä tämän kalastusmuodon kanssa voi oikeastaan olla. Siinä kun näkisi nyt pintakäynnin tuossa, ai että, siihen on hyvä sitten lähteä kokeilemaan. Tuossa niskalla, että siinä kun rupeaa oikein hyvin tulemaan silleen, että näkee jatkuvasti niin kuin 10-20 korria ja niitä lähtee tulemaan sieltä ja kala rupeaa syönnökselleen, niin se on niinku 10 tuikkirinkulaa näkyy koko aika ihan jatkuvasti. Minähän siinä aloittelin ja sitten niin istuin kivellä ja oli hyvä paikka ja yletti hyvin heittää ja ei ota. Sitten heitän korrin viereen, niin vierestä kala ottaa sen korrin ja ei perhokelepaa. Mutta ei, kyllä oli niin tuskaa. Mutta ei mitään, sitten löydettiin oikeat ottipelit, niin kyllä ihan juhlaa, aivan juhlaa kyllä. Mutta sitä hetkeä vaan ootellessa, ei siinä niinku muu.
Ja sitten oli tuossa kivellä seisoskeli ja ihan siellä jään reunassa, niin kun mun heito ulottumattomissa, niin siinä kävi aivan niin kuin 10 senttiä jääreunasta kävi taimen aina. Ja mä yritin sitten heittää ja mä jäin puoli metriä vajaaksi. Ei mitään tässä. Ja tuli tuulen puuska sinne päin, sit äkkiä niin kuin vispasin ja sain sinne jääreunaan ja oliko se 50 taimen. Mut sillä oli se ikkuna, mistä se hän söi, niin se oli niin pieni, että puoli metriä heitto jäi vajaaksi, niin ei kelevannut. Tuossa on ruvennut korriin valoa tuolta jääreunasta ja mä oon nähnyt pari kertaa, se on käynyt pintomassa ja nyt siitä menee itse asiassa korri. Se menee nyt vähän ohi sen kohdan, missä kala kävi. Se kävi ton kiven takan, tosta tulee toi virta, näkyy tolleen noin repenoiden, niin siitä vähän tonne oikealle päin, aika keskeltä tota virtaa. Se on ottanut siitä nyt 2 korria. En tiedä, pitäisikö mun käydä koittaa sitä. Vaikuttaisi, että se on siinä samassa paikassa. On tää jännää puuhaa. Come on. Joo, se ei ottanut se meni pikkasen siitä ohi siitä sen kalan paikasta. Se voi olla ilmeisesti aika tarkka välillä. Että se pitää mennä just sitä linjaa pitkin ja silloin se sen hyväksyy. Ja sen tietää sitä, että se heittokin saa olla täällä perholla aika tarkka. Että se ui oikein just siitä kalan kohdalta. Oh my days. Katsotaan miten mun käy. Koitan hiippailla tohon. Nyt rupee korriin kyllä menee. Ei kyllä mennyt yhtään nappiin tuo heitto. Nyt on perfekto. Ei ottanut. Kyllä mä sain siellä mun omasta mielestä aika hyvä siellä kävi. Tässä pitää ottaa iisisti, chillaa, hengitä rauhassa. Vauhti kiihtyy, mutta ei parane hötkyillä. Otetaan pikku paussi, annetaan rauhoittua. Mä heitin siihen muutaman heiton, niin tarkkaillaan tilannetta. Silloin junnuna kun aloitettiin perhokalastusta, niin katsottiin paljon DVD:tä. Silloin ei ollut niin paljon YouTube-videoita, niin oli 2 sellaista tosi kovaa DVD:tä, mitä me katsottiin aamusta iltaan. Siis satoja kertaa varmasti. Oli perhokalastuksen ABC ja sitten oli joku Keski-Suomen taimenkosket. Ja ne molemmat oli kyllä ihan hemmetin jees pätkiä. Ja etenkin siinä, mun mielestä se oli siinä Keski-Suomen taimenkoskissa, se oli vähän vuoden ympäri. Ne kävi kaikki eri ajankohtia läpi ja siinä oli just tää sumari. Ja mä siitä elävästi muistan sen, kun on sellaisella hangella, vähän tämän tyyppisessä kohdassa. Ja siinä käy hirveästi pintakäyntiä ja sitten saa hienoja taimenia siitä. Ja mietin silloin jo junne, että vitsi toi olisi siistiä päästä kokemaan toi. Nyt elämäni ekaa kertaa. Aika nättiä. Olisi se aika unelma, jos tälläkin reissulla taimen tulisi, mutta ihan rehellisesti tää on oikeesti siistiä, että mä oon tässä tällä hetkellä. Hieno mökki, hienot puitteet, täydellinen sää. Ei vois parempaa pyytää. Mä tiedän, että te haluatte nähdä, kun mä flomaan. Ehkä jos me saada kalaa tällä videolla, niin tästä pitää tehdä jotain viidettä, niin kai mä hyppää tonne uimaan. Tässä on nimittäin aika syvää. Mulla on kahluhoosti jalassa, mutta en mä silti halus pudota tonne, on kaikkea oksaa sun muuta. Ei ois niin chilli. Tässä on aika hyvä, aika stabiili. Ja nyt olisi veistetty tällä, että tässä on tehty kävelylankku, vähän niin kuin merirasvojen lankku. Ja tosiaan tähän aikaan vuodesta kahluukielto, niin
ei saa kahlata, joten pitää keksiä kaikkea muuta. Tuossa menee tollanen kiva. Tässä on muutama tällainen iso puu tuolla veden alla ja siellä voisi olla hyvää suojaa ja tuossa menee kiva virtakin. Mä nyt uppoperholla koitan tuoda noin puiden oksien seasta. Josko sieltä napsuisi. Ja niin sehän on niin, että ne sumarit, ne kuoriutuu. Tai mä en tiedä missä ne kuoriutuu, ne nymfit, mutta nehän kiipeää näitä noin kasveja pitkin sitten rantaan. Eli jos sä löydät sellaisen paikan, missä on kasvustoa, vesikasvustoa, niin se on yleensä hyvä spotti. Se on hyvä spotti. Tossakin just tosta noin, missä oltiin äsken, missä oli ihan hemmetisti niitä, niin jään raosta puski vesikasvi ja sit niitä kiipesi sieltä veden alta tohon rannalle. Ja jos mä nyt oikein ymmärsin, niin se sumarin korrin nymfi tulee sieltä vedestä, kipuaa rannalle, sit se kuoriutuu, eli siitä tulee sellainen lentävä olio, ja sit se lentää jonnekin hetkeksi, mutta se tulee aika nopeasti takas sitten munimaan tänne jokeen lisää poikasia. Eli toi on niiden kiertokulku. Joo, tää oli kokeiltu. Käännytään rauhallisesti. Very nice, very good. Ja sitten lähdetään seuraavaan spottiin. Ensimmäisenä päivänä en onnistunut saamaan kalaa siiman päähän, mutta meininki vaikutti erittäin lupaavalta. Korrea näkyi, keli oli täydellinen. Seuraavasta päivästä tulee varmasti todella mielenkiintoinen. Day 2 lähdettiin vähän erilaisella suunnitelmalla. Villellä oli soutuvene tuolla Sahakosken alapuolella. Siellä on rauhallisesti virtaava pätkä ja se on aikaisempina vuosina ollut tosi hyvä sumaripaikka. Sieltä on nättejä taimenia saatu, joten päätettiin suuntaa sinne katsomaan, että mikä meininki siellä on tällä hetkellä. Joo, tässä on monesti tässä keväällä alkaa se sumareiden kuoriutuminen aikaisemmin. Nyt teki menee tuolla yksi. Ja tässä rauhallinen virta, niin tässä tykkää se kala olla näin keväällä. Tullaan tähän passiin ja näköjään vähän ankkuri pikkasen petti, että siirryttiin vähän alemmaksi, mutta odotellaan, että nähtäisiin tuikki. Tästä on kyllä hyviä kaloja saatu. Siellä kävi. Lähellä on. Koita sitten seuraava heitto tuonne ihan jään reunasta, että se lähti sieltä menemään tuonne keskivirran suuntaan. Joo. Tuo on ainakin hyvin lähellä. Siinä se kävi taas. Ai. Siinä oli vähän paremmat. Ai. Nyt on niinku tosi innoin hyvästi liikettä. Se on ihan selvä hotspotti tässä, ne pintaa koko ajan. Tässä on vähän tällainen akavirta, päävirta tuolla. Tässä on tällainen tyynempi iso alue. Tässä niitä losauttelee, kun on hiljaa, niin ne tulee aika lähelle venettäkin. Se tuo rehevyys tekee tuossa sen, siinä on sitä hyönteistä paljon alla. Että sitä kun vähän sohasee airolla, niin sieltähän pölähtää korreja heti kourallinen. Joo, siitä näkyy, niitä lähtee koko ajan tuohon Niin, keskelle. nyt tulee taas tuosta yksi heti ihan siitä. Kato joo. Missä se menee? Nyt vaan odotellaan, että kala myös aktivoitus ottamaan. Että. Onko harjus? On nähty harjus. Niin.
Nice. Sellainen. Vähän päälle 30-senttinen harri. Hieno kala. Eka pinturi, sumarikala meitsi. Niin tossa kulmassaan voisi olla jotain. Nyt on ehkä vähän parempi. En tiedä. En tiedä. Ehkä pikkasen. Hirveästi kalatouchi. On se vähän parempi harjus ehkä. Nice. Ei se hirveästi. On se päivän isoin. Nyt totta. Noin. Se on harri eli harjus. No niin. Tulee aina. Yes. Tää on saman kokoinen kuin se ekokin. Nyt on kala kiinni. Taitaa olla harri. Vähän väpättää siihen malliin. Ihan nätti harjus. Oikeesti ihan nätti. Haavi tuosta, noin. Siinä on oikeesti ihan nätti harjus. Katoppas. Kyllä mä tuossa aika pitkään taas pinturia paiskoin. Tai kyttäilin ja sitten aina silloin tälle nakkeli. Mut ei vaan. Ei antanut, mutta uppo perholla antoi. Yksi hyvä perho mikä itellä on tuntunut toimivan, niin CDC on tuo kelluttava tuossa ja Joo. mustakapeen runko. Sieltä napsahti. Tääkin harjus. Oha se. Ihan nätti. Reilu 30. Onks nyt taimen? Onks tää harjus? Tää oli jotenkin erilainen. On se harjus. On se harjus.
Ihan mage. Ihan mage. Se olisi siinä sitten meikän ensimmäinen korrireissu. Taiment ei saatu siiman päähän, mutta siellä ottaa sitten ensi kertaa. Jotenkin oudolla tavalla. Mua ei haittaa, että se ei tullut tällä reissulla. Kivat jää tai tavoiteltavaa ensi kertaankin. Mutta nättejä harjuksia tuli, paljon kalatapahtumia, tosi jees. Mä laitan tohon noin ottiperhot, millä tuli eniten tapahtumia. Kyllä pinturi tuli muutamat, mutta sitten kyllä parhaat tuli sitten tuot pohjaa myöden ronkkimalla. Mutta sellaista se on. Kyllä ne syö sieltä pohjastakin tähän korriaikaan. Toki nuo jotkut leechit ei nyt ollut ihan imitaatioita, mutta otti noihin mustiin nymfeihinkin. Mut paljon tuli opittua. Pintaperhokalastusta ei tullut mulle hirveästi harrastettua. Tämä oli kyllä tosi hyvä sisääntulo tähän lajiin. Aina muutamia kertoja tulee kesässä pinturi heitetty oikeasti tosi vähän. Yleensä se on streamer-hommia, niin tää oli hauska perehtyä tälleen vähän kokonaisvaltaisemmin pinturikalastukseen ja vähän saada sitä tatsia siihen enemmän. Se on, jos sä et ole saanut pinturilla kalaa tai isoja kaloja, niin sä et oikein tiedä, miten se pitää uittaa. Ja sehän on kaikissa kalastusmuodoissa se, että sit kun sä oot kalan, niin sä rupeat vähän toistaa sitä tyyliä ja sit sä huomaat jotain juttuja, mitkä toimii. Ja tälleen sitä opitaan. Nyt meitsin ensi tatsi tällaiseen full-time pintaperhokalastukseen oli tässä, niin tästä on hyvä jatkaa. Muista ihmeessä laittaa kanava tilaukseen ja jätä videolle tykkäys, jos sisältö miellytti sua. Ja tästä avovesikausi taas alkaa. Nähdään seuraavassa videossa. Moro!